Ei vii. Hampaton läski on syömässä täällä nyt Tammisen luomu Arjalan pasistia. No niin, kokeillaanpas, mitä Arjalan pasisti maistuu. Ihan hyvä lihan tuoksu. No, otetaanpa siitä naukku. Vähän sitkeitä. Mutta maku on kyllä oikeinkin vähän miellyttävä. Ei mukavasti. Läskiä oli tässä, se oli ilmeisesti porsasta. Tämä punaisempi on todennäköisesti nauta. No, tämä nauta on sitkeämpää. Kun on myklytyslihaa. Mutta kyllä mä maun puolestani tää on 4/5. Ja vähän kuin olisi mureampaa, että olisi vaikka vähän piehty tuota elukoita paremmin. Sitten olisi saanut 5/5. Mutta että ruoka ei olisi niin liian terveellistä, niin nyt on pieni panija. Noin, me ollaankohan ihmisiksi. Se on morjes.